1. Aja. Vasen nopea, pitkä. Kirraa lopussa. Ja. Yli. Oikein K8. Oikein nopea, kirraa. Yli, ja. Tase 90, älä, 150. Oikein 90, pitkä, kirraa, 6. Vasen nopea, 200. Hyppy, 250. Vasen täys, 140. Vasen eri, ja. Vasen nopea, kirraa. Oikein K, miinus. Yli, 100. Oikein K. Ja. Oikein eri, pitkä. Nyppy, ja. Huomio, hyppy sido, vasen eri, ja. Vasen K, älä. Oikein K, älä. Vasen nopea. Ja. Oikein 90. Yli. Vasen K, 8. Oikein K, lyhyt. Hyppy. Vasen eri. Yli. 140. Oikein eri. Ja. Vasen täys, pitkä. Hyppy. Oikein eri. Sumppu. 160. Oikein täys. Ja. Hyppy sido. Vasen K. 150. Oikein eri. 100. Vasen eri. 200. Oikein K. 120. Yli. Vasen eri. 120. Oikein K, sumppu, ja. Vasen K, pitkä, kirraa, ja. Vasen nopea, kirraa. Oikein hidas. Oikein K. Vasen nopea, 100. Oikein nopea, älä. Ja. Vasen eri, pitkä. Ja. Oikein eri. Yli, vasen K, ja. Oikein nopea, sumppu, huomio, huomio, vasen nopea. Silta, 120. Yli, oikein eri, älä, 120. Huomio, hyppy sido, vasen K, kirraa. Yli, oikein täys. Oikein nopea, sumppu, vasen täys. Nyppy, 100. Oikein täys, 140. Oikein eri, nyppy, 120. Huomio, sido, yli, vasen eri, ja vasen 90 plus. Ja. Yli, hyppää, oikein K. Vasen täys, ja. Suoraksi. Nyppy, huomio, huomio, vasen laita, ja vasen nopea, kirraa. Hyppy, oikein eri, pitkä. Vasen K, pitkä. Maali.